Se olisi Piltemasta uusi generaattori testissä. Gasoline Inverter Generator G700L. Ensimmäisenä hommana pistetään öljyt sisään, ettei leikkaa kiinni. Sitä varten pitää aukaista tästä tää kotelo. Ei oo paha nakki. 4 ruuvia. Ainut haastavuus tässä on, että tietenkin tää täytyy aukaista oikealta puolelta, mikä on tämä. No ja sieltä löytyy paikka öljyille. Tätähän ei muuten sitten saa laittaa tälle, kun tää on kenossa. Tää täytyy nostaa pystyyn ja sitten asentaa öljyt. Ei tarvi suppiloa, ei tietenkään. Jodi eka möhläys. Mä ajattelin, että tosta näkee, kun se alkaa olla suurin piirtein täynnä, mutta tuo öljysäili on semmonen, että se kun tulee täyteen, niin se on saman tien ihan tosta ryykii yli, eli tossa kannattaa olla varovainen. Sitten ennen kuin laitetaan kansi kiinni, niin pistetäänpä löpöt sisään ja testataan. Jodi, siellä on pikku pisara nyt. Tuossa on imu. Se oli pari nykäisyä lähti käyntiin. Eli ihan mukavasti, mutta sitten sammahti. Katsotaan mikä on ongelma. Onko vähän liian vähän bensaa? Ei kun imua vaan ei kärsinyt pitää päällä pitempään. Otte pois, niin kyllä täytyy sanoa, että hyvin rullaa. Sitten viimeinen testi. Koska kyseessä on tämmönen inverterillinen malli, niin on aika kytkeä siihen herkkä sähkölaite. No ja valo syttyi vihreäksi, jes, virtaa tulee. Tähän mennessä näyttää erittäin hyvältä vermeeltä. Katsotaan sitten pidemmällä käytöllä, kuinka äijän käy. Saako luotettavasti virtaa vai ei.